Otamme vastaan jääkäriprikaatin lipun. Asento. Eteen. Vie. Huomio. Katse oikeaan. Päin. Katse eteen. Päin. Olalle. Vie. Lepo. Ilmoitan jääkäriprikaatin komentajalle. Asento. Eteen. Vie. Huomio. Katse oikeaan. Päin. Hyvää päivää, jääkäriprikaati! Hyvää päivää, herra. Katse eteen. Päin. Olalle. Vie. Lepo.
Lepo. Toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 3. Ja Mooses kaitsi appensa Jetron, Midianin papin lampaita. Ja kun hän kerran ajoi lampansa erämaan tuolle puolelle, tuli hän Jumalan vuoren Horebin juurelle. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappura pensasta. Ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, miksi pensas ei pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, hän huusi, Mooses, Mooses. Ja Mooses vastasi, tässä olen. Jumala sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Ja hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ja Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. Suomen kielen sanat piha ja pyhä ovat sukua toisilleen. Piha on aidattu alue, jonne vieraalla ei ole lupa tulla ilman talon isänän lupaa. Pyhä taas oli aitaus muinaissuomalaisessa uhrilehdossa. Sen ulkopuolelta heitettiin uhrilahjat pyhän sisään, mutta sinne ei astuttu. Pyhää on aina lähestetty kunnioittaen, vähän pelansekaisin tuntein. Ajasta, paikasta tai kulttuurista riippumatta. Se on tuntematon mysteeri, joka on arjen vastakohta. Ja silti se on aina ollut keskellä arkea, osana sitä, kuin keskellä sykkivä sydän. Meidän arjessamme pyhyyden tuntu ja kokemus on kadonnut. Arki jatkoon levon yli suorittaminen on tämän päivän hyve, jota me tavoittelemme. Virkamies sairastaa lomillaan. Aita pyhän ja maallisen välillä on kadonnut. Arki ja mysteeri, niitä ei tunnu enää olevan, vaan kaikki on harmaata. Työ ja lepo eivät vaihtele. Mutta jos arjesta katoaa pyhyyden tuntu, me menetämme jotain olennaista itsestämme. Pyhyyden merkitys on katkaista arki, tarjota kokemus suuremmasta ja oppia jotain itsestään. Sama toisella tavalla. Miltä tuntuisi, jos pihamme täyttyisi vieraista ihmisistä ilman lupaamme? Meille sotilaille tarjotaan hyvä mahdollisuus pyhyyden kokemiseen. Arkemme, varsinkin teidän tänään ylennettävät alokkaat, se on täysin ohjattua ja hallittua, aidattua. Jos laajamme pyhyyden kokemusta, armeija tarjoaa mahtavan kohtaamispaikan. Pyhyyden kokemus ei ole papin puheita. Se ei ole Raamatun lauseita yksin, tai sitä, että taivaat avautuu ja enkelikuorot laulavat hallelujata. Sotilaan pyhyys löytyy arjen pienistä asioista. Se löytyy tuulen liekistä harjoituksen keskellä, hiljaisuudesta, kun taisteluharjoitus taukoaa, tai arjesta kasarmilla, pienessä levossa. Pyhyys on siellä, missä kiire katkeaa ja ihminen tavoittaa jotain, mitä mieli ei pysty sanomaan. Siksi lähestymme sitä kunnioittaen, peläten. Mooses riisui kenkänsä ja pelkäsi. Te tänään ylennettävät alokkaat, te riisutte toistamiseen lakkinne, kohotatte kätenne ja kohtaatte jotain, mitä ette ennen ole kohdanneet. Rukoilkaamme. Herra,
Kätke minut rakkautesi syvyyksiin ja pidä minua sylissäsi siellä. Uudista olemukseni, puhdista, virkistä, paranna minut. Nosta minut, muovaa minua, kunnes olemukseni säteilee sinun kunniaasi. Aamen. Päähän. Lepo. Liput esiin. Lakki. Päästä. Valantekoasento. Ottakaa. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Minä lupaan ja vakuutan kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä, olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti sekä parhaan kykyni mukaan etsiä ja edistää sen hyötyä ja parasta. Tästä eteenpäin ette toista, vaan kuuntelette. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa, rauhan ja sodan aikana, puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä, en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minussa voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia
sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, eikä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani. Jos minut asetetaan esimiesasemaan, tahdon olla alaisiani kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoa heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan ja ohjaajanaan, sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Kaiken tämän. Minä tahdon. Kunniani ja omantuntoni mukaan täyttää. Laskekaa kätenne alas. Lakki päähän. Lepo. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat, arvoisat varusmiesten omaiset ja ystävät, hyvät kutsuvieraat, sotilaat, ladies and gentlemen. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi vuoden 2017 tammikuun saapumiserän valatilaisuuteen tänne Sodankylään. Erityisen iloinen olen todetessani, että taas yli 2000 omaista tai ystävää on todistamassa tätä meille kaikille tärkeää vala- ja vakuutusjuhlaa. Alokkailla on takanaan runsaan kuukauden tiivis palvelusrupeama. Sopeutuminen uuteen ympäristöön on edistynyt hyvin ja uusien asioiden oppiminen sujuu mallikkaasti. Nykynuoren ajatusmaailman sopeutuminen asepalvelukseen ei ole kuitenkaan aina helppoa. Sopeutumista helpottaa, jos nuori saa tukea ympäristöltään. Me täällä Jääkäriprikaatissa annamme parhaan tukemme näille nuorille varusmiespalveluksen onnistumiseksi, mutta vähintään yhtä tärkeän tukiverkoston muodostatte te, hyvät varusmiestemme läheiset. Olkaa siis valmiit kuuntelemaan heitä ja tukemaan heitä. Arvoisat vieraat, Jääkäriprikaati on Lapin maakunnan puolustaja.
Jääkäriprikaatin rooli on maanpuolustuksen kannalta keskeinen. Koulutamme varusmiehiä hyvin moninaisiin sotilaallisen maanpuolustuksen tehtäviin. Uutena erityispiirteenä on Jääkäriprikaatiin perustettu valmiusyksikkö, joka vastaa valmiudellisista tehtävistä 15.6.2017 alkaen. Siinä yksikössä samaan aikaan on varusmiehiä henkilökunnan kanssa valmiudessa ja toista saapumiserää koulutetaan valmiustehtäviin. Hyvät kuulijat, samanaikaisesti kun lähes kaikissa Euroopan maissa on muutettu puolustusratkaisut ammattiarmeijaan perustuviksi ja sitouduttu yhä tiukemmin sotilasliittoihin, yleinen asevelvollisuus on säilyttänyt asemansa Suomessa. Tutkimusten mukaan 4/5 suomalaista haluaa, että maamme sotilaallinen turvallisuus järjestetään jatkossakin yleisellä asevelvollisuudella. Tämän päivän vieras määrä on konkreettinen todiste siitä vahvasta tuesta, jota yleinen asevelvollisuus Suomessa nauttii. Sotilaallisesta näkökulmasta asevelvollisuus on järkevin, edullisin ja uskottavin tapa järjestää laajan maamme puolustus. Yleinen asevelvollisuus ja naisten vapaaehtoinen palvelus tuottaa yhteiskuntaa hyödyttävää muutakin osaamista, johtajakoulutus, ensiaputaidot sekä raskaiden ajoneuvojen kuljettajatutkinnot esimerkkeinä mainitakseni. Varusmiespalvelus kehittää myös nuorten paineensietokykyä, elämänhallinnan taitoja sekä kykyä toimia osana yhteisöä ja ryhmää. Näin luodaan valmiuksia selvitä muistakin yhteiskunnan ja elämän kriisitilanteista. Fyysisen kunnon parantumisella on vaikutuksia kansanterveyteemmekin. Jotta järjestelmä toimii jatkossakin, Puolustusvoimat kehittää varusmiespalvelusta ja sen sisältöä aikaansa seuraten. Meille tulee uudet simulaattorijärjestelmät, kalustoa kehitetään, johtamisjärjestelmiä kehitetään ja varusmiesten olosuhteita kehitetään. Kuitenkaan ei pidä unohtaa, että tehtävämme on kouluttaa osaavia taistelijoita sodanajan vaativiin taistelukentän olosuhteisiin. Kriisiajan toiminnan vaatimista toimintatavoista ja kurista emme tingi. Yleiseen asevelvollisuuteen liittyy nyky-Suomessa toki haasteitakin. Yhteiskunnan yleinen kehitys näkyy luonnollisesti myös Puolustusvoimissa. Nuorten ongelmien lisääntyminen yhteiskunnassa heijastuu myös meille erilaisilla ongelmina, jotka voivat johtaa palveluksen keskeyttämiseen. Nuorten fyysisen ja henkisen terveyden ongelmat eivät ole vain Puolustusvoimien haaste, vaan ne ovat laajoja yhteiskunnallisia kysymyksiä. Puolustusvoimat ja Jääkäriprikaati tekee parhaansa auttaakseen palvelukseen tulevia nuoria. Teemme siis kaikkemme sen eteen, että nuori pystyy suorittamaan palveluksen kunnialla. Liian usein kuitenkin unohdetaan se tosiasia, että ylivoimainen valtaosa varusmiehistämme suorittaa palveluksen mallikkaasti. Nykynuori on avoin, yhteistyökykyinen, elämää eteenpäin katsova, iloinen nuori. Arvoisat vanhemmat, te olette kantaneet vastuun näistä nuorista 20 vuoden ajan ja olette tehneet sen loistavalla tavalla. Syntymä, kävelevään oppiminen, kouluun meno, harrastukset, murrosikä, kasvaminen aikuiseksi pyörivät varmasti teidän mielessänne, hyvät äidit ja isät. Olkaa ylpeitä tekemästänne työstä ja nauttikaa siitä, että täällä seisovat nuoret ovat tiukasti kiinni yhteiskunnassa. Arvoisat kansalaiset, sotilasvalan historia ulottuu pitkälle. Vuosisatoja sitten otettiin sotilasvala käyttöön. Perinne, jossa sotilaat vannovat uskollisuuttaan isänmaalleen joukko-osaston lipun ja komentajansa edessä.
Sotilaallisen velvollisuuden vakuuttamisen ohella kyse on yhteisvastuun lupaamisesta kanssaihmisille. Valan ja vakuutuksen kautta nämä nuoret ovat luonneet palvella yhteistä Suomea parhaan kykynsä mukaan. He ovat ottaneet harteilleen vastuun vaikka aseen puolustaa niitä arvoja, jotka me kaikki koemme puolustamisen arvoisiksi. On tärkeää, että näitä sanoja ovat todistamassa nuorten läheiset ja laaja joukko yhteiskunnallisia vaikuttajia. 2 viikonlopun aikana jääkäriprikaatin sotilasvalan tai vakuutuksen antaa yli 1100 alokasta, joukossa 13 naista. Sotilasvallan esilukijana toimi tänään saamelaiskäräjien puheenjohtaja Tiina Sanila Aikio. Perinteisen tavan mukaan esilukija on kansalainen, jonka elämän kokemus ja maine osoittavat esimerkkiä kansalaisvastuusta. Niin tälläkin kertaa. Saamelaisuus ja siihen liittyvä kulttuuri ja elämän perintö on merkittävä osa Lappia. Kiitän teitä, rouva Sanila Aikio, että otitte vastaan tämän meille tärkeän kunniatehtävän. Alokkaat, te olette vannoneet sotilasvalanne ja prikaatinne sen lipun sekä läheistenne edessä. Sotilasvalassanne teidät on liitetty niiden suomalaisten joukkoon, jotka ovat jo itsenäisyytemme alkuajoista vannoneet uskollisuutta isänmaalle ja sille joukolle, jossa palvelee. Vala velvoittaa. Sen merkitys on tarkoitettu ensisijassa sota- ja kriisitilanteita varten, mutta sitä voidaan pitää velvoituksena yhteisen isänmaamme rakentamiselle rauhan aikana. Kyse on kunniasta pitää yllä ja rakentaa sitä, minkä sotiemme veteraanit ja lotat ovat kallilla hinnalla lunastaneet, vapaan ja itsenäisen isänmaan. On erittäin hienoa, että kunniakansalaisemme kunnioitatte tätä tilaisuutta läsnäolollanne. Kiitos siitä. Alokkaat, kantakaa kunniaanne ja prikaatimme lippua ylpeänä, mutta nöyränä velvollisuuksille. Te olette vastanneet tähänastisiin haasteisiin kunnialla. Älkää antakaa jatkossakaan periksi ja tiedän, että ette anna. Alokkaat, aseto! Nimitän teidät jääkäreiksi. Onnittelen teitä nimityksen johdosta. Olette nyt Puolustusvoimien täysivertaisia sotilaita. Jääkäriprikaati tarvitsee teidän jokaisen panosta tehtäviensä täyttämiseksi. Lepo. Liput paikoilleen.
Valmistautukaa ohimarssiin. Ja ohimarssi lähti käyntiin ja ensimmäisenä sieltä tulee paratjoukkueen komentaja, jääkärikorvan komentaja Röstusti Viinamäki. Ja perässään jääkäriprikaatin lippu ja lippuvartio. Ja lippuvartion perässä tulee lippujoukkue. Ja ohimarssin vastaanottavat siis jääkäriprikaatin komentaja Eversti Lehtisalo ja Valan esilukijana toiminut Tiina Sanila-Aikio. Ja ensimmäisenä perusyksikönä ensimmäinen jääkärikomppania varapäällikkönsä kapteeni Harjuniemen johdolla. Ja ensimmäisessä jääkärikomppaniassa on siis 4 joukkuetta. Ja tämä yksikköhän kouluttaa jääkärikomppanian taistelusaston tarpeisiin sitten peruskoulutuskauden jälkeisillä ajanjaksolla. Ja ensimmäisen jääkärikomppanian keulaan menee Lapinpön perinne lippu. Ja perusyksikön viimeisenä marssii aina yksikön vääpeli. Toinen jääkärikomppania ja yksikköä johtaa yksikön varapäällikkö kapteeni Puurunen. Ja tässä yksikössä on 4 joukkuetta. Ja vastaanottokorokkeen kohdalle saapuu 3. jääkärikomppania päällikkönsä kapteeni Saarisen johdolla. Ja tässä yksikössä on 4 joukkuetta. Yksikön ensimmäisenä marssia aina ensimmäinen joukkue ja siitä eteenpäin. Tukikomppania päällikkönsä kapteeni Kuivulan johdolla, tässä yksikössä 4 joukkuetta.
Ja ohimarssin viimeisenä yksikkönä tulee vuotokomppania. 2 joukkuetta ja yksikköä johtaa päällikkö kapteeni Miettinen.